Ja hyvä näin. Vaikka toki taiteellisuutta ei tuostakaan esityksestä puuttunut, toinen vaan oli vielä parempi. Kun sitten, kuulkaa, se olisi nyt sellainen homma, että tämän huikean kilpailun saatossa olemme päässeet siihen hetkeen, että kaksinkertainen maailmanmestari on nyt astumassa jäälle. Hän on 26-vuotias. Japanin Shoma Uno lähtee nyt siis jo lyhytohjelman kohdalla puolustamaan tuota kaksinkertaista maailmanmestaruutta. Mikä aloitus. Kaunis neloisflippi. Ja taitoruus jatkuu. Neloistulppi, kolmoistulppi. Kolmoisaksel. Noniin. Mun täytyy sanoa, että mä olen ihan sanaton. Mä en ole ikinä nähnyt tällaista miesten kilpailua. Tää on siis ihan järisyttävää sekä teknisesti että taiteellisesti. Mä mistä alkaisin? Alkaa laulu. Kagiyama johtaa. Shoma Uno on vieläkin parempi. Ja se on jo aika paljon. Tuo Shoma Unon tapa liikkua on aivan ainutlaatuista. Se on jotain ihan valtaisan hienoa. Ja nyt hän oli muutaman vuoden hukassa. Kun sitä valmennustiimiä etsittiin ja haettiin ja yritettiin löytää sitä sellaista uutta tulemista. Nyt onhan se nyt ollut tietysti, kun kaksikertainen maailmanmestari on, mutta nyt vieläkin parempana. Jollain lailla vieläkin parempana kuin tähän asti. Ihan älyttömän hieno. Ja mikä ohjelma. Mikä koreograafinen nerokkuus tässä. Pieniä koostamisesta lähtien. Joo, nimenomaan. Ja pieniä yksityiskohtia, pieniä nyansseja, jotka saavat siis katsojan ihokarvat pystyyn. Juuri se on sitä hienointa taidetta tässä lajissa. Tää on
Tää on ihan hirvittävän upeaa. Tää on Siis niin saada todistaa hienoa, jotain kyllä. tällaista. Tää on jotenkin niin, tää on ihan titaanien taisto. En kyllä kieltämättä muista tällaista titaanien taistoa. Että niin tämmöisiä mestareita toisensa jälkeen ja onnistumisia toisensa jälkeen. Aivan eikä pelkästään, ei ole pelkästään puhe näistä neloishypystä, vaan nyt on päästy nauttimaan semmosista taideelämyksistä. Että ihan kun olisi ostanut lipun johonkin megalomaaniseen taidebiennaaliin. Niin. En niin osaa sanoa paremmin tätä hommaa. Kyllä, ihan ehdottomasti. Ja tässä Shama Unon tapauksessa vielä sanoisin, että kun se liike alkaa ensimmäisestä hetkestä, ensimmäisestä henkäyksestä ja päättyy tuohon viimeiseen kauniiseen loppuasentoon, siinä ei ole minkäänlaista taukoa. Ne elementit syntyvät sieltä vähän niin kuin vahingossa. Toki tiedämme, että hyppy on tulossa, mutta sitä ennen tapahtuu niin paljon, että wow. Hän menee kärkeen, näin ennustaisin. Ja ennustukseni toteutuu. Kauden parhaat pisteet lyhytohjelmasta. Ihan järisyttävä lukema. 107,72. Jaa. Katsokaa näitä lukemia. Aivan hurjaa. Tää on kyllä ihan uskomatonta. Meillä on vielä yksi luistelija jäljellä. Kyllä. Ja puututtava vielä, on pakko sanoa, oli ihanaa, kun Shama Uno tuli valmentajansa Stefan Lämpielin luokse. Ja valmentaja sanoi, thank you for the performance. Niin kiitos tästä. Ihanaa. Ja kiitos niistä tunneista, jotka olemme yhdessä tehneet.